Mä oon opiskellut ammattikorkeakoulussa sosiaalialaa, valmistunut sieltä sosionomiksi ja tuota, työllistyin sitten rikosuhripäivystyksen keskustoimistolle ja työskentelen siellä tälläkin hetkellä verkkotyön koordinaattorina. Mun työ on aivan ihanaa, mä rakastan sitä tosi paljon, mutta silti mulla on aina ollut vähän semmoinen tunne, että haluaisin ehkä tehdä myöskin jotain muuta siinä ohella ja mulla on ollut aina intohimo ruokaan, ruuanlaittoon ja reseptien kehittämiseen. Mä oon ihan lapsesta asti lähtenyt kokkikerhoon ja sieltä asti sitten tuota leiponnut ja tykännyt laittaa ruokaa. Et se on ollut aina lähellä sydäntä. Sitten mulla paljon kaverit kyseli, kun mä oon esimerkiksi Instagramiin laittanut kaikkia kivoja ruokajuttuja, niin aika useasti tuli sitten kyselyjä, että no millä? taikinalla sä oot vaikka tämän pizzan tehnyt, että kun näyttää niin hyvältä. Ja sitten se alkoi vähän jo turhauttaa aina kirjoittaa niille ihmisille, että mikä se resepti nyt tässä on. Ja sitten mulla oli reseptivihkoja, reseptipapereita, ne oli aina taikinassa ja ne oli aina hukassa. <laughs> niin, niin, päätin sitten, että pitäisikö mun tähän niin kuin oman työn rinnalle keksiä semmoinen harrastus, että mä alan keräämään niitä omia reseptejä ylös. Ja siitä syntyi sitten Kreivin keittiö. Ja mulla ei periaatteessa mitään koulutusta ole koskaan siis ruoka-alalta ollut, että se on ollut täysin sitä, että on itse selvittänyt ja itse oppinut ja kehittynyt siinä hommassa. Ja sitten mulla kiinnostaa myös tämä sosiaalinen media tosi paljon, rakastan valokuvaamista, tykkään tehdä videoita, niin mä sitten päätin, että mä vähän niin kuin yhdistän kaikki nämä mulle rakkaat harrastukset ja perustin tosiaan sen craving -keittiön. Ja sehän lähti liikkeelle siitä, että mä aloin ihan siis keräämään ylös niitä kaikkia mun omia lempireseptejä. Sitten mä aloin kehittelemään uusia reseptejä ja lähin sitten hiomaan nettisivuja. Mulla ei ole siitäkään minkäänlaista kokemusta ollut, että miten nettisivut itse rakennetaan ihan alusta loppuun asti. Ja lähdin vaan googlettamaan, että miten se oikein tehdään. Ja siinä sitten onnistuin. Krevin keittiön nettisivut oli pystyssä ja ne julkaisin. Tein sosiaalisen median kanavat, eli Instagrami, Facebook, YouTube-tili, ja siitä se sitten lähti. Eli sinne julkaisin kaikkea, ja Tuli sitten hyvää palautetta ja aika nopeasti se tilanne päätyi sitten siihen, että perustin yrityksen eli sivutoimisen toiminimen ja nyt sitten sen oman rikosuhripäivystyspäivätyön lisäksi niin puuhailen sen yrityksenkin parissa. Eli itse tuotan sisältöä sinne kreivinkeittiöön ihan muuten vaan, mutta sitten sillä toiminimellä pystyn laskuttaa yrityksiä, että jos yritykset tilaa multa vaikka heidän omista tuotteista reseptiikkaa, niin voin niitä tehdä. Sitten teen esimerkiksi tuotekuvauksia jonkun verran, eli voin tehdä ihan mainoksia yrityksille tai sitten videoita tuottaa. Mä oon aina tykännyt itse niin kuin visuaalisuudesta ja on sitten sitä lähtenyt myöskin harjoittelemaan. Eli tein kaikki Craving logot ja graafiset ilmeet, mietin, että mitkä sävyt sitten liittyy siihen graafiseen ilmeeseen ja sekin oli, oli aika helppoa, että lähti vaan testailemaan. Et ihan rohkeasti pyörittelemään ja on paljon erilaisia maksuttomia sovelluksia, että esimerkiksi kanvassa voi lähteä rakentelemaan sitä omaa lokoa ja testailemaan niitä sävyjä. Eli jotenkin kaikessa siinä yrittäjäksi lähtemisessä niin se rohkeus ja se, että testaa asioita, niin mun mielestä se on se avainasia. Että mä oon vähän semmoinen ihminen, että mä en ole koskaan sanonut ääneen, että mä en osaa. Vaan jos mä en jotakin sillä hetkellä osaa, niin mä tiedän kyllä, että jos mä siihen aiheeseen vähän perehdyn, niin sitten mä voin sen opetella. Eli se on tärkeä. Aika monet yrittäjät, kenen kanssa on tehnyt yhteistyötä, niin on nostanut sen esille, että mun kanssa on ollut erityisen kiva tehdä yhteistyötä sen takia, että mä oon niin innostunut asioista, niin se into tarttuu myöskin sinne yrittäjille. Eli mä oon aika positiivinen ihminen, innostun helposti uusista asioista ja sitten kun mä en sitä peittele ja se näkyy musta, niin se tarttuu myöskin sinne sitten yrittäjille. Eli kannattaa olla hyvinkin semmoinen oma itsensä ja näyttää se positiivisuus ja innostuminen taidoista halusin nostaa esille verkostoitumisen. Eli mä oon itse huomannut sen, että se on ihan kullan arvosta, että mä oon haalinut ympärilleni sellaisia ihmisiä, jotka esimerkiksi on kannustanut mua yrittäjyyteen. Mulla ei lähipiirissä, mun perheessä, suvussa ei ole yrittäjiä ja se on jotenkin lapsena tuntunut hyvin niin kuin kaukaiselta ajatukseltakin se yrittäjyys. Niin sitten mä oon huomannut, että kun mun ympärillä on ollut yrittäjiä, hyvin verkostoituneita ihmisiä, niin sitä kautta sitten on itsekin saanut sitä rohkaisua heiltä. Et kun on joskus sanonut rohkeasti ääneen, että mulla haluttaisiin perustaa yritys ja sieltä on saanut sitten sitä tsemppiä ihan kauheana. Eli verkostoituminen, verkostoitukaa niin paljon kuin vaan pystytte, että sitä voi ottaa harrastusta, missä pääsee verkostoitumaan, osallistukaa koulutuksiin, seminaareihin, webinaareihin, ihan mistä tahansa voi sitten tulla niitä hyviä verkostoja itselle. No itsellä on tuo nuorkauppakamari, Harrastus. Siellä pääsee todella hyvin verkostoitumaan. Siellä on eri aloilta ihmisiä, jotka haluaa kehittää itseään, haluaa kehittää yhteiskuntaa. Se on ollut mulle tosi tärkeä. Ja sieltä mä oon saanut, saanut toiminnasta paljon apuja esimerkiksi siinä, kun tuli niitä ongelmia nettisivujen perustamisessa, niin sieltä on saanut apuja ja muutenkin. Eli ihan se verkostoituminen voi olla sitä, että, että kun osallistuu johonkin seminaariin, niin siellä sitten menee ihan rohkeasti juttelemaan ihmisille, vaikka kirjaa joitain tyyppejä ylös, että jos siellä on joku, joka on erittäin hyvä puhumaan vaikka markkinoinnista, niin laita itselle ylös, kuka se tyyppi oli, koska jos myöhemmin tulee sellainen tilanne, että tarvisi vähän neuvoa, tsemppiä, apua, niin sitten voi, voi tuo etsiä sen ihmisen ja kysyä, että voisiko, voisiko, auttaa. No mulla itsellä on se esimerkiksi valokuvaaminen ja videoiden editoiminen, että niissä haluan edelleenkin kehittyä. Ja sekin on vähän sillä lailla, että testaamalla, kokeilemalla, toistamalla, sillä se sitten alkaa se taito kehittyä. Ja mä oon näitä mun periaatteessa yrityksessä opeteltuja taitoja sitten pystynyt hyödyntämään myöskin siellä mun päivätyössä. Eli kun mä oon yrittäjänä tehnyt tämmöistä videotuotantoa, niin sitten mä oon päässyt tekemään myöskin meillä rikosuhripäivystykselle erilaista videotuotantoa. Eli se on myöskin sitten se hyöty, hyöty mennyt ihan sinne päivätyöhön asti. Opinnot on aina tosi hyvä pohja sille, kun lähtee työelämään, totta kai, mutta sen jälkeen kannattaa... Ehdottomasti kehittää itseä ja voi löytyä se inspiraatio jostain ihan muualtakin. Eli mulla itsellä esimerkiksi Instagramissa seuraan semmoisia inspiroivia tyyppejä, esimerkiksi nuoria naisyrittäjiä ja niistä saa sitten paljon sitä motivaatiota kehittää itseä eteenpäin. Ja myöskin kaikki erilaiset podcastit on, on tosi hyviä, että itekin Tehokkaana, kun kotona siivoan, niin aina kuuntelen podcasteja tai sitten jos on koiran kanssa lenkkeilemässä, niin podcastit pyörii. Eli sieltä voi saada tosi paljon myöskin sitä tietoa, että millä tavalla voi esimerkiksi yrittäjäksi lähteä tai millä tavalla voi keksiä jotain muuta sivubisnestä, miten voi tuoda itselle sitä lisätuloa vaikka jollain ylimääräisellä työllä tai muuta, miten voi lähteä toteuttamaan niitä unelmiansa. Niin suosittelen, että seuraa inspiroivia tyyppejä, ja sitten sen lisäksi myöskin esimerkiksi kuuntelee niitä podcasteja. Tällä hetkellä musta tuntuu hyvin vahvasti siltä, että rikosuhripäivystyksellä tehtävä ura on mulle aivan äärimmäisen tärkeä, että mä en halua missään nimessä siitä luopua. Eli siellä on se mun pääura, mutta mä myöskin tykkään tästä yrittäjyydestä ja musta on ollut kiva, että mä voin yhdistää sen, että mä oon palkkatyössä ja sitten mulla myöskin on se yritys. Mulla on siihen Krevin keittiöön liittyviä haaveita tulevaisuutta varten. Mä haluan jatkaa sitä toimintaa tämmöisenään ja mä haluan kehittyä esimerkiksi niissä tuotekuvien ottamisessa, mutta mä haaveilen esimerkiksi verkkokurssien tekemisistä, tai sitten ehkä jopa joskus jonkun reseptikirjan kirjoittamisesta. Mä oon aika hyvä organisoimaan asioita. Mä oon hyvin suunnitelmallinen ihminen. Mulla on hyvin aikataulutettu kalenteri, eli mä ihan tietoisesti no, tiedän, että suunnilleen arkipäivät, olen päivisin töissä, mutta sitten mulla on tiettyjä iltoja, mihin mä varaan, että silloin mä teen vaikka yrityksen juttuja ja sitten totta kai siellä on myöskin niitä iltoja, että mä en tee yhtään mitään. <laughs> Eli ihan vaan nautiskelen elämästä, että se on sitä aikatauluttamista ja hyvää suunnittelua, niin kaikilla meillä on se sama 24 tuntia päivässä ja siinä kerkeää paljon, jos haluaa kerätä. Itse olen huomannut sen, että on ollut tosi tärkeää, että luottaa itsensä. Eli siinäkin, kun aloin perustamaan yritystä, niin se oli ehkä vähän yllättävääkin, että joistakin suunnista niin ei tullutkaan sitä tsemppiä. Tai tuli vähän silleen, että no ootko nyt ihan varma, että haluatko lähteä tuommoista ja, ja, kun se ei kuitenkaan ole se sun, sun ala, niin rohkeutta ja itsensä luottamista, sillä pääsee pitkälle. Ja nytkin tässä vaiheessa voin, voin sanoa, että kun on itse luottanut itseeni, niin se on kyllä kantanut pitkälle. Mä itse toivoisin, että jokainen nuori mietti sitä, että mitkä on ne omat unelmat, ihan rohkeasti mitkä ne on ne unelmat, ja sitten vaan tekee töitä ja menee niitä unelmia kohti. Ne unelmat voi vaihtua siinä matkan varrella, mutta rohkeutta. Ja mä itse olen lapsena ollut tosi ujo ja musta se on tosi hauskaa, koska nykyään mä en tunne olevani oikeastaan yhtään ujo. Mä oon päättänyt joskus silloin teini-iässä, että mä aion rohkeasti hypätä jokaiseen haasteeseen, mikä mun elämässä tulee vastaan, kaikkiin jännittäviin tilanteisiin. Ja sen mä oon tehnyt, että mä oon aina vaan hypännyt, vaikka pelottaa, ja se on kannattanut. Eli se on tuonut mun elämään todella jännittäviä Hienoja asioita, missä mä oon päässyt sitten esimerkiksi siellä urallani etenemään ja se on todellakin kannattanut. Eli suosittelen kaikille, että rohkeutta ja sitä hyppäämistä, vaikka kuinka pelottaa, niin sen jälkeen kyllä huomaa sitten, että se pelko oli ihan turhaa.